IFK-valmennuskaksikko oli kuitenkin tehnyt kotiläksynsä tamperelaisia paremmin. Erkka Westerlund ja Raimo Summanen tiesivät, että Ilveksen raateluhammas Raimo Helminen on saatava kuriin. Ja kun siinä onnistuttiin ja puolustus ohjasi Ilveksen hyökkäykset aina kulmiin, jäi tamperelaisten pelistä valjukuva. Kunnon maalipaikkoja ei saatu kuin muutama. IFK:n ase oli tehokkaan puolustuksen ohella Olli Jokinen. Kun Ilves liimasi Jansa Luunin tehottomaksi, nousi Jokinen ratkaisijan rooliin. 1-0 osuma oli Jokista parhaimmillaan, kiekko sisään ahtaastakin paikasta. Jokisella oli myös yllätys finaaliin, punainen tukka paidan värin mukaan. No joo, pitää jotain keksiä. Tämähän on 90-luku, niin nykyään nuoris on tällaista. Erittäin hyvä peli teiltä ja etenkin tuo puolustus toimi loistavasti. No joo, et ollaan pyritty painottaa. Ilveksellä on hyvä hyökkäys, niin pelataan oman kautta ja sieltä tulee tarvittaviin maaleihin paikat. Et tänään saatiin enemmänkin paikkoja kuin 2, mutta 2 maali riitti voittoa. Kiitos kuuluu hyvälle puolustukselle ja Tim Tomasille. Itse pelasit ehkä parhaan playoff-pelisi. No joo, kyllä tää oli selvästi paras, että pelit kovenee, niin Jokisen panoskin kovenee. Jokiselle finaalipelit ovat myös näytön paikka niin Los Angelesin suuntaan kuin päävalmentaja Hannu Aravirralle MM-kisoja ajatellen. Olli ei asiasta ota paineita. No en mä ajattele asiaa ollenkaan, että ei mulla tällä hetkellä mitään muuta mielessä kuin IFK-menestyminen. Että sen näkee sitten pelien jälkeen, tuleeko kutsu vai ei. Että en anna kyllä asialle tällä hetkellä painoarvoa ollenkaan. IFK voitti ensimmäisen finaalin 2-0. Seuraava kohtaaminen on lauantaina Tampereella. Hämeenlinnan pallokerho.